Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran uuden pelin pariin. Alaska Road Truckers on julkaistu ja tätä peliä mä oon odottanut kauan. Mä uskon, että moni muukin teistä on odottanut tätä peliä kauan, joten mennään saman tien New Gamein pariin. Tehdään profiili ja mikä olisi kovan näköinen Trucker, motherfucker. On toi noin tosta ja nimeksi noin, ja clothes light, warm. Laitetaan lämpöiset kuteet. Ei, ehkä toi light kuteet on kivemmat, vaikka en tiedä vaikuttaako se johonkin, mutta hold E to create profile. No niin. Siis mä oon odottanut tätä ihan helvetin kauan tätä peliä. Tästä on puhuttu monta vuotta, tästä on tullut jotain videoita monta vuotta takaperin. Ja nyt tosiaan päästään ensimmäistä kertaa kokeilemaan, minkämoinen tää peli on todellisuudessa. Että kun siis tää on ollut niin semmonen mielenkiintoinen konsepti tässä päästään Alaskassa menemään ja ai että. Niin, katsotaan millainen tämä on. Ja toivottavasti tästä saadaan hyvä peli aikaiseksi. Alaskan Road Truckers. Okei. Mitäs? If you get stuck in or damage your truck, call roadside assistance via CP radio located above the windshield. Aha. Okay, welcome to Alaska. You are about to start your career as Alaskan Road Trucker. Your main job is deliver various loads to many birds of Alaska. During your journey, you have to take care of your truck and its components, but also yourself, your health, energy and food. Completing deliveries, you will earn money and experience need to develop your skills and your headquarters. Oh, mielenkiintoista. Mä tykkään siitä, että tässä on niinku se survival-mekanismikin mukana. En tiedä, miten se toimii, mutta mä tykkään siitä ideasta. As a small indie developers, we have always dreamed of creating this game. We hope you will help us grow it. Mä yritän sitä tässä koko aika. Okei, elikkä mitäs täällä on? Various trucks to unlock, career awaits, develop your skills, makes fortune, earn a reputation. Huge sea to sea sandbox map based on central part of Alaska. Joo, ei muuta kuin let's get. Oi, vitsi, tää on hyvän näkönen. Tää on oikeesti hyvän näkönen. Go to job manager and accept the assistant. You can check the controls in settings menu. Okei, onks tää nyt sitten job manager? Eli meidän ensimmäinen tehtävä, refinery equipment. Refinery equipmentia pitää vielä PH refinery inkille. Eli siellä on time until the tax expires 20 tuntia 22 minuuttia, eli siinä ajassa pitää saada vietyä nämä kamat. Traileri on standardi, distance 250 mailia, time to complete the task 5 tuntia 4 minuuttia, base payout 3939, license required A, difficult easy, parking free rear front, saako tätä vaihdettua, ei saa vaihdettua mitään, ja ei mitään muuta kuin mä luulen, että me otetaan se, kuinka me vaan se otetaan, se on nyt se juttu. Press hold to accept job. Mitenkä se hyväksytään? Ai tosta. Okei, okay. To proper the hitch trailer, first lock it up. Okei. Okay. Siitä lukko. Sitten pannaan kaapelit. Oh, nice. Okei, okay, kaapelit kiinni. Tää on ihan oikeesti ihan hauska. Hauska ominaisuus. All cables connected. No ne, mitäs sitten? Step down. Ja sitten pitää mennä vissiin toiselle puolelle.
Mitäs täällä on? Täällä pitää nostaa. Joo, okei. Nyt on nostettu toi. Ja sitten pitääks mun mennä niinku toiselle puolelle myöskin. Ei se nostaa molemmat samalla. Okei, sitten vaan vehkeeseen ja start your engine. Oikeesti tää on aika hieno. Tää on aika hienosti tehty. Handbrake pois ja... Drive the gate. Okei. Ai, C:stä saa vaihdettua kuvakulmaa. Joo, mä tykkään ajaa tästä sisäkuvakulmasta. Saaks tätä jostain radion päälle? Heater! Niin joo, tässä pitää pystyä pitämään ukosta huolta. Elikkä me lähdetään ilmeisesti navigaattorin osoittamaan suuntaan. Elikkä, tässä on tämmöstä vähän kiertotietä. Toimii mun mielestä niin kuin älyttömän hyvin näppiksellä. Mä en ole ihan varma, että saako tähän edes niin toimimaan niin kuin rattia, vaan kyllä se ainakin Xbox-ohjainta niin kuin suosittelin, niin saattaa olla, että se ei toimi ratti. Ui vittu, mihinkä mennään? Ratti välttämättä ollenkaan. Pikkusen kepittää. Okei, ja sitten me lähdetään tuonne, tuohon suuntaan. Trucks 40. Kato, ensimmäinen työliikenteen käyttäjä, joka tulee vastaan. Haha, welcome to Alaska, bitch! Tää on hieno. Pitääköhän mun ensiksi mennä niinku täyttämään toi... Koska sehän oli joku, ei kun mitä se oli se mailimäärä, en mä muista enää mitä se on. Mitä mun te ajaa? Lodging. Most important information player status will appear the next, the minimap. Joo. Siellä on helat energiat ja tota niin toi. Ai, pystyykö tää rekas nukkuunkin? Vautsi, vähä siistiä. 40 sais ajan. Mä vedän uhkulla vähän lujempaa. 10 astetta lämmintä, kuiva keli ja... Low fuel level. Aha. CP-radio. Turn off radio. Are you streaming? Niin joo, se vetää joo. Okei. Perkele. Elikkä ei voida käyttää niin sanotusti oikeeta radioa, koska... Jesus. Meikäläinen kyllä ajelee täällä vähän niinku joku crazy. Pitääkää mun käydä tossa huoltiksella. Kuinkahan tämä tankkaaminen toimii? Missä täällä on? Niin, täällä näin. Onko tälläkin puolella? On. Amount. Onks mulla rahaa? Näetkö mä rahatilanteen jostakin? Ei mulla oo kyllä mitään hajua, onko mulla rahaa. Pannaan vaikka tuo. Race nozzle. Joo. No mä en sitä pystynyt kuitenkaan nostamaan. Notchelia.
Vai onko mulla, onks niinku se, että mulla ei oo noin paljon rahaa? Ei. Hyvä, kun mä näen. Näenkö mä mistään niinku tavallaan mun rahatilannetta? Trucker, onks täällä? Money, 10 000. Siis kyllä mulla on niinku rahaa, mutta jostain ihmeen syystä se ei suostu. Vai meninkö mä liian pitkälle vai mikä tässä niinku on homman nimi? Mennään tuolta puolelta pihalle. Ai, se meneekin sitten kuitenkin tältä puolelta pihalle. Okei. Okay. Nyt ei ainakaan pitäisi olla tankki taukana. Joo, joo. Elikkä vedetään täältä. Jos mulla 10 000 rahaa, niin vedetään ihan tankki täyteen. Rahaa on. Rahaa on. Ei haittaa mitään. Tää käydä tuossa huoltoasemalla sisällä katsoa, että saako sieltä niinku ostettua jotakin. Okei, okay, nice! Vittu oikeastaan, tässä on tosi hienoja ominaisuuksia. Mä tykkään. Okei. Okay. Digogon batteries. Suklaapatukoita. Food shelf. Niin tästä saa ostettua niinku näin. Ostetaan sipsiä, hold to buy. Ostetaan pari niitä. Janet foodia, 1. Breakfast combo. Ai, se on uncooked. Okei. Okay. Olikos täällä jotain muuta? Onks täällä juomia? On. Drinks fridge. Ostetaan pari vesipulloa. Mulla on vissiin vaan ton verran. Ja juisea. Ja saanko mä ostettua vielä energiajuomaa? Joo, saan. Sitten mitäs tos on? Ei mitään. Täällä on kans maitua ja jotakin sellaista paskaa. Kusella ei saa käytyä. Ostetaan yksi. Inventorissa ei ole tarpeeksi paikkoja. Okei, okay, kaljaakaan ei saa ostettua, harmen paikka. Okei, okay, mitäs tää nyt sitten on? Niin, täältä saa ostettua kameraa, batteria, scraper. Mitä tuolla scraperilla tekee? Sitten ketjut ja radiator cover. Okei, okei. Engine oil ja kuulantia. Nice. Okei, me jatketaan varmaan matkaa sitten. Mistä mä pääsen? Aha, tosta saa kaikki interaction pointit niinku näkyviin. Okei. Mä en halua niitä näkyviin. Open hood. Katsotaan myös. Siis vau, tää on oikeesti siisti. Siis tosi hieno. Okei, okay. Millä mä pääsen tästä pois tästä tilanteesta? Step down, joo. Okei, okay. Sitten put the nozzle back to the dispenser. Noin. Okei. Okay. Sitten jatketaan matkaa. Paitsi että mua kiinnostaa se inventorista, kun mä saan ne, jos mä hold to eat. Onks ukolla vielä nälkä? Syödään chipsit. Siis oikeesti sillä on ihan helvetinmoinen nälkä. Water bottleista ei oikeastaan saa niinku tapahtunut mitään. Mennäänpä sisälle sitten ja käsijarru pois, ja sitten matka jatkuu. Valo päälle. Ei sitä ketään tuu. Koskaan ennen mitä ottuu. Hei, ei ku mitä helvettiä. Yhtäkkiä näytti, että ois pelkkää käytyä tosta oikealle. Toi navigaattori, mutta sit se menikin tänne. No niin, meillä on enää 91 mailia.
maaliin. Mikä tossa on? Jotain pönttöjä. Sataviiteenkymmeneen mailiin asti on mittari. Wow, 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 kepitä! Enää 80 mailia kohteeseen. Ei oo pitkä matka, ei oo pitkä matka. Speed limit 25, joo, joo, joo. 25, onkohan täällä poliisia. Poliisia tuota niin missään. Ah, siinä on, ui vittu, komea hietarekka. Ai saa, mä tykkään tästä Amerikan meiningistä, tää on siisti. Oikein nokkarekat ja pitkä nokkarekat ja kaikki, tää on elämää. Tää on elämää. Speed limit 15, joo. Nyt on 55, nyt saa puhaltaa. Jaha. Oh, ei edes ole lähelläkään. Noni. Hullu trucker tulee täältä. Crazy trucker. Vittu, eikä ohi pääse millään. Uskaltaaskahan suikata omalle kaistalle, uskaltaa. Ai ai ai, vanha Irokseta. Hienoa. 46 mailia to destination. Mikäs täällä on? Onkaan se joku kotteiden. Tulokla sen näköistä mutkaa, että on varmaan parempi hieman jarruttaa. Ja tekoälyliikennettä saisi olla ehkä astetta enemmän. Mä laitoin sen kyllä, että se on busy, mutta sitä saisi ehkä olla vielä enemmän. Onko täällä jotain karttaa tai jotain semmoista niin kuin nähtävissä? Okei, onhan täällä niin kuin, en mä tiedä onko täällä loppujen lopuksi niin kauheasti teitä tai paikkoja. No, on täällä jotain. Warner Auto Parts. Welcome to Warner Auto Parts. You can... is nearby. When you have a moment, you can drive into its area to unlock it. Okay. Olisiko se ollut niinku tossa vai? Sori. Mä yhtäkkiä vain tsiikailen, että olisiko täällä ollut joku juttu. En mä tiedä. Se sanoo sen niin jännästi tossa kohtaa. Voin tuolla käydä pyörähtämässä. Voimme jatkaa matkaa. No niin, let's go. 25 mailia enää matkaan. Peräkärryn kunto on 99%. Tai se on varmaan kuorman kunto 99%. Se on kiva tietää, mihinkä se prosentti on lähtenyt. No ei ole niin kuin mihinkään oikein osunuttaa vielä. Onko se vain ollut ne tiukat jarrutukset niin sekä tässä tota niin. Ryssinyt tätä hommaa. No, jumalauta, mikä nykimitä.
Siellä on vähän kaapelikeloja. Tuostakin saisi hyvät pantikkuhaltis. Ei se omihin taideteisiin. Niin ja tästä sitten tuonne ja täällä on jotain tehdasta näkyvissä. Noni. Etä vaan vaihdetta silmähän ja menoksi. Tämä toimii itse asiassa tämä kuvakulma tämmöisellä nopeuksilla niin todella hyvin. Okei. Okay. Ja mihinkähän me saadaan tämä jättää tämä meidän Scootero. Tuohon vissiin. Park the highlighted area and unhook the trailer. Okei, okay, mä uskon, että nyt kun tuohon tuli tuo parking precision, niin ollaan niinku oikeassa kohdassa. Sen jälkeen laitetaan supportti tällas ja sitten poistetaan noi down. Poistetaan letkut ja irroitetaan vaunu. Okei. Okay. Yeah, yeah. Tää on vähän outo, tästä pitää niinku päästä stand up. Vähän oudoissa paikoissa noin. Noin, mutta ei sen nyt väliä ole. Pannaan tuo tonne sokettiin. Sitten otetaan tuo. Ja laitetaan se tonne sokettiin. Noin. Sitten step down ja sitten unlock. Okei, sitten tälle kaverille, kun mä saan puhua, shop manager. No niin. Arrival time. You have complete the order. You are ready to continue the adventure on your own. Okay. When you are ready for your next shop, open the job steps and check the available jobs in the area. You must have required reputation and license. Before traveling, stock up on food and tools at nearby store. If you are tired, go to sleep in the sleeping cabin or drive in the motor. Control the fuel level and pay attention to the negative statues of the truck as they appear. Okay? With the money earned, you will be able to buy new trucks and customize them. You can also invest in expanding your base to save on visits to workshops. Invest also in yourself by spending the perk points you gain in the driver tab. Okay. Destination, you are now ready to reclaim your... Aha, okei. Okay, eli se, siinä oli se paikka tossa, niin nyt meillä on siinä niinku... Mut mennään ensiksi tonne. Mennään eka tonne paikalle. Se musta on tosi siisti peli. Tää on niinku... Ei tämä ole mikään Euro Truck Simulator, mutta tämä on omalla tavallaan niin kuin erilaista sitten taas, että kun ETS:ää mä oon ainakin niin henkisesti kyllästynyt näin, että ei jaksa, ei vaan kiinnosta. Niin, tämä tuo mukavaa vaihtelua, varsinkin tuo, että tässä pystyy liikkumaan niin kuin first personissa ja pystyy tekemään juttuja. Sitten tässä on vähän niin kuin toikin tollainen... Että pitää niinku tavallaan huolta tästä ukosta ja näin. Tämähän on ihan helvetin hauskaa lötköä ajeltavaa tässä. Höpistä omiansa ja ajella rekkaa. Jumalauta. Tällaista peliä on kaivannut jonkun aikaa. Tää on niinku... Tää vaikuttaa hauskalle. Mä odotan ihan innolla sitä, että tulee niinku talvi ja
ja rupeaa olemaan liukasta ja pakkanen kiristää Hermannin naamaa ja toivottavasti tämä ajo muuttuu, tai toivottavasti tämä ajo muuttuisi tästä järkyttävän kovasta kruisaamisesta semmoiseksi niinku where to? Ai, tuolla on se risteys. Ei sitä ketään tuu sinne vaan. Järkyttävän kovasta kruisaamisesta semmoiseen mikä tämä nyt on? Semmoiseen varovaiseen menoon, kun tulee talvi. Ai. Meinaa käydä, vittu, kun on vähän iso tämä vekote. CP Radio. Okei, ja sitten me saadaan kääntyä. No siinä on tuollainen rekkaparkin kuvakin. Elikkä täälläkö jossain on mun niin kuin päämaja, minkä mä unlockasin justiin, kun mä vedin ton yhden tehtävän tosta. Oh, tämähän on nice. You discovered headquarters. The base is crucial for the development of your business. Over time you will able to expand it, nice? Your office is located in the main building. Use your computer to build and improve new facilities. You can also use it to buy new parking spaces and vehicles. Siis tässä on oikeesti tosi paljon kaikkia niinku ominaisuuksia. Siis aivan vittu siistiä. Investigating the workshop will allow you to repair and customize your trucks. You can also use workshops in cities, but they are more expensive. Okay. Että omalla pajalla korjaaminen kannattaa. Park anywhere and go inside. Yeah. Ai saatana, mä jätin muuten valot päällä. Pitääköhän ne sammuttaa, ettei nyt sitten käy vaan tyhmästi. Ei, oli ne pois. Joo. Vitsi, tää on aika siisti. Siis eihän nää nyt mitään niinku World Tier-mallinnuksia ole, mitä tässä on, mutta... Ja siis niinku graafisesti tää nyt, vaikka mä aluksi sanoin, että vitsi siisti, niin eihän tää nyt ole. Tää on oikeastaan aika ruma. Tai no ei, mä nyt aika ruma, vaan tää on tämmönen vähän niinku low-poly-tyylinen. Tyylinen peli, ja... Mut en mä tiedä, siis aika kiva. Ui vittu, tsiikatkaa, mä saan tän oven varmaan auki tästä ja mä saan ajaa mun rekan tänne ja täällä on Alaskan karttaa ja... Ei saatana, keittiöt, ei jumalauta, hei, täällä saa varmaan tehtyä niitä, kun oli niitä, mullakin niitä uncooked miiliä. Niin mä saan varmaan täältä laitettua niitä kaikkia ja... Ei, siis oikeastaan aivan helvetin siisti. Breakfast combo. Uncooked. Okei. Spoil 13 day. Hei, mitä sinä lukee? Filling a meal that will be quickly microwaved. Aha, okei. Okay. Katsotaanpas, onks meillä mikro? On. Mutta... Miksei mikro toimi? No, anyway. Ei mulla nyt kauhean nälkää, mä olisin halunnut vain testata sitä, että miten se pelaa. Mitäs pulloja täällä on? Täällä on kamiinaa, herätyskelloa. Ai vittu, mikä sänky. Okei, okay, let's see. Katsotaan, minkä menen tää tietokonehomma on. Okei. Siis täällä on niinku truck dealer. Class 1. No, mulla on toi rekka justiin on. Okei, okay, me ei semmoista tarvita, elikkä täällä on niinku... Mitä on spesiaa? Ui, saatana, katokaa Class 6. Helvetti, tämmöisillä sarvilla, kun päästäis menemään, niin kaikki ihmiset pelkäis.
Okei. Mutta Truck Dealers ei ole paljon auennut mitään. Sitten on Manage. Manage tämä. Here you will be able to save money and reduce expenses for repairs by doing them yourself. Eli workshoppi maksaa 10 tonnin. Mulla on 13 tonnia. Mä voisin periaatteessa ton ostaa. Customization workshop 12 500. Parking aluetta 2 tonnia. Ja tire workshop 5 tonnia. Mä voisin ostaa itse asiassa tämän workshopin. Mutta mä en tiedä nyt tuleeks tää tähän niinku samaan. Onks tää nyt niinku tää? Mä en oikein tiiä. No, katsotaan. Sitten meillä on täällä erilaisia jobseja. Onks nää niinku kaikki niinku jobspaikkoja? Mut meillähän ei ole nyt niinku, meillähän ei mun mielestä ole mitään muuta kuin vaan pelkästäänsä A-lisenssiä, niin mehän voidaan poistaa noin muut. Okei, tätä saa niinku repulevelien mukahan poistettua nämä. Siis, mun täs oikeesti nähdä nyt se, että onko meillä niinku mitä lisenssejä. So available jobs. Elikkä okei, elikkä nämä mihinkä meidän niinku systeemit käy, niin täällä on esimerkiksi Dollar and Cantwell. Terra Trash Recycling. Siellä olisi jätettä, demolition site, olisi junkia, mutta näistä tienaisikin jotain rahoja. Okei. Sitten Alaskan Bank. Take a loan. Eli tästä saataisiin otettua lainaa, jos haluttaisiin. Mutta mä en näe mitään järkeä ottaa tässä kohtaa vielä lainaa, kun ei oikein ymmärrä koko pelistä vielä mitään. Mutta mua kiinnostaa se, että saisiko tämän oven jotenkin toimintaan. Onko tämä se workshopin ovi, että jos mä ostan sen workshop-laajennuksen, niin aukeeks tää ovi tästä? Koska mä sain yhtäkkiä sellaisen käsityksen, että se olisi enemmänkin ehkä toi. Ja, mutta kun mun mielestä se pitäisi olla toi, mikä aukeaa. Oliko siellä niinku officella? Ei. Tämä oli yksi aine. Tämä oli ainakin se custom workshop. Ja tämä oli se toinen workshop, joo. Pääseekö tänne käymään sisälle? Mä haluan nähdä vähän, millainen tää on. Tää on itse asiassa aika tylsä. Tietysti varmaan kun sen ostaa, niin sinne laajenee ja aukeaa jotain hienoja systeemeitä, mutta saako täällä itse officelle tehtyä, koska mä haluaisin, vittu olisi niin siisti, kun tuon rekan saisi tuohon sisälle. Saisiko tälle tehtyä, tälle itse officelle mitään niinku laajennusta tai semmoista, että saisi tuon rekan tähän sisälle. Mua kiinnostaa nyt tsiikata se ensimmäisenä. Manage. Workshop, ei tätä vissiin saa. Ei tätä vissiin saa. Workshop on just se, missä me äsken käytiin. Truck workshop 1. No, parking alue. Tire workshop. Joo, ei. Sitä ei nyt saa, niin en mä näe nyt vielä toistaiseksi mitään järkeä siitä, että mä rupean rahaa paasaamaan tuohon. Vitsi, kun tää ovi olisi auennut. Tässä on niin siisti. Saatana. Onko täällä koripalloa? Onko täällä mitään, millä saa... Oh, container, flashlight, tire chain scraper, buffer jacket ja painkillers. Oh, okei. Kirves oli jotain kannesta läpi. Kova meno. What is that? Nuo jotain lippuja vaan. Okei. Mutta nyt on se hetki, kun meikäläinen kiittää kuittaa. Mä tykkäsin tästä tosi lujaa ja tästä eteenpäin jaksoja rupeaa tulemaan se tonne tota niin, ensiksi noille sponsoreille tai kanavan jäsenille, joten liity sinäkin, jos haluat nähdä tätä, niin liity sinäkin sankariposseen tai mestariposseen nähdäksesi jaksot etukäteen ja. Sitten tosiaan My Summer Pimmer kyllä jatkuu ihan siinä missä sen pitääkin, mutta tästä nyt sitten seuraavat jaksot tulee sinne. Mä tykkäsin, tää oli mieletön peli. Tää oli erittäin hauska. Mutta nyt kiitoksia kaikille ja oikein hyvää päivän jatkoa. Moi moi! We'll be right back.
Wow.